vuorossa. Tää lähtee. Ennen kuin norppa vetää. Noin. Tulee tulosuuntaan, eli tänne päin. Niin kellotaan ja yritä potki taaksepäin. Ja sitten saada kyynän päässun. Niin joo, kaakata kyyneltään. No niin, näetkö vielä uudestaan? Joo, Joo. koko raava. Tehtiin oikein kunnolla. Uimalasit oli onneksi. Tänne päin taas. Katso naskalit. Polkee. No kun me ottaa heittoliinaa. Ota se vasta. Heitä vaan tänne asti vähintään. Hyvin tuli. Tulee. Sano kun vedetään. Vedä vaan. Irtos. Niin. Enää ei tarvii mennä. No, katsotaan sitä myöhemmin tätä narua.